Tá bom. Meu nome é Edinalva, eu faço parte do Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra. É um movimento que está no Brasil e moro no estado do Espírito Santo. Sou filha de camponeses, sou camponesa também e militante das causas sociais no Brasil. Nimeni on Edinalva Gomes ja edustan maattomien maatyöläisten liikettä, joka toimii Brasiliassa. Asun Espírito Santossa ja siellä olen maanviljelijäperheestä, maalainen, itsekin maatyöläinen, pienviljelijä ja samalla myös poliittinen militantti, taistelen näiden yhteiskunnallisten kysymysten puolesta, joita maattomien liikkeessä. No niin, että siis haluaisin esittää tällaisen kysymyksen, että millä lailla nämä monikansalliset yritykset, niin kuin Suomesta erityisesti Stora Enso, millä lailla ne niin kuin vaikuttavat Brasilian maanviljelijöiden, siis ihmisten elämään? Gostaria de saber a sua opinião, fazer uma pergunta sobre a influência das empresas multinacionais com a empresa de propriedade financeira Stora Enso influencia a vida da população camponesa, as condições de vida da população da comunidade. As multinacionais, como a empresa Stora Enso, esses investimentos feitos no nosso país com produção de cana, eucalipto e soja, isso tem dificultado na produção de alimentos, ou seja, nós dos movimentos sociais, da Via Campesina, defendemos que a terra cumpra a sua função social, ou seja, que produza alimentos saudáveis. Monikansalliset suuryritykset, jotka on tehneet Brasiliassa maainvestointeja esimerkiksi tuottaakseen sokeriruokoa, eukalyptusta, soijaa, niin he ovat ottaneet käyttöönsä sellaisia maa-alueita, joilla ei sitten enää voida tuottaa paikallisväestön tarpeisiin ruokaa. Eli siinä on pienviljelijät, jotka on tuottaneet kestävästi paikalliseen tarpeeseen perusravintoa, niin ovat joutuneet ahtaalle. Ja me kansalaisliikkeessä, kuten Via Campesinassa, ajamme näiden maaseudun ihmisten ja pientuottajien asiaa, ja meidän näkemyksen mukaan maalla täytyy olla yhteiskunnallinen funktio, sosiaalinen tarkoitus. E para o movimento social, que é o MST, que luta pela terra, que luta contra a concentração fundiária, as multinacionais é um empecilho para que haja uma reforma agrária no nosso país, ou seja, que as populações que estão nas periferias, sem emprego, sem comida, sem uma boa qualidade na saúde, sem segurança pública, isso inviabiliza ao Brasil garantir a reforma agrária em nosso país. Ja meidän kansalaisliikkeiden näkökulmasta, jotka puolustetaan näiden pientuottajien ja maaseudun asukkaiden tilannetta, meidän näkökulmasta suuryritysten toiminta, monikansallisten suuryhtiöiden toiminta Brasiliassa estää sen, että siellä maaseudulla voitaisiin jatkaa ja kehittää sitä pienimuotoista tuotantoa, joka meidän näkökulmasta tarkoittaisi sitä, että rajun kaupungistumisen myötä maaseudulta slummeihin kaupunkeihin muuttanut väestö ei voi palata maalle, he eivät voi rakentaa elämänsä sen perustuotannon varaan, vaan slummeissa jatkuu edelleen ne samat ongelmat. Siellä on paljon ihmisiä, joilla ei ole ruokaa, ei ole työtä, ei ole asuntoa, ei minkäänlaista kunnollista terveydenhuoltoa. Ja nämä ongelmat, niitä ei voida ratkaista siellä. Ja sitten toinen siis tärkeä kysymys mielestäni on se, että millä lailla tällaiset, niin kuin ymmärrän, tällaiset suuret yritykset, ne menee niin kuin monokulttuurilla toimivat, niin miten se vaikuttaa niin kuin luonnon tasapainoon? Como você vê que as multinacionais, as empresas grandes, eles trabalham com monocultivo, de monocultura. Então, qual é o efeito disso para a balança, para o equilíbrio da natureza? Dos grandes problemas que eu vejo que as multinacionais vêm afetando o Brasil e a América Latina, a África também, é porque essas multinacionais elas não respeitam a biodiversidade. Em nosso país nós temos 6 biomas que tem uma diversidade imensa da fauna, da flora e
para o plantio de grande escala de eucalipto, de soja, de cana, não vem sendo respeitado essa biodiversidade, também os povos nativos, os indígenas, que foram os primeiros povos a habitar em nosso país. Então, vejo que essas empresas violam muito as leis e têm utilizado muito venenos, têm poluído nosso ar, nossos rios e a população em geral. Tämä on sellainen ongelma, mitä suuryhtiöiden toiminta tuo etelän maissa, ylipäätään Afrikassa, Aasiassa, Latinalaisessa Amerikassa, että istutetaan todella suuria monokulttuuriviljelmiä alueille, jossa on ollut erittäin monipuolinen luonto aikaisemmin. Meillä on esimerkiksi Brasiliassa 6 erilaista kasvillisuusvyöhykettä, luontotyyppiä, erittäin rikasta monipuolista sademetsäluontoa, joka sitten jää tällaisten yhden kasvin viljelmien alle. Ja sillä on tietysti katastrofaaliset seuraukset luonnolle. Sen lisäksi, että siinä samalla tuhotaan myös semmoisia niin ihmisten elämäntapoja, jotka kuuluvat samaan diversiteettiin. Alkuperäiskansat on yleensä ollut niitä, jotka on ensimmäisenä osannut hyödyntää näitä monipuolisia luontotyyppejä. Ja toisaalta näissä monokulttuuriviljelmillä käytetään erittäin paljon monenlaisia ympäristömyrkkyjä viljelyyn, kemiallisia aineita, jotka on Brasiliassa jo säästöttäneet meidän ilman, meidän vedet, meidän maat ja pilaavat ihmisten terveyden. Ja voitko vielä kertoa jotain siitä, että mikä on tämmöinen maattomien maatyöläisten liike? Ou ainda peço para você contar o que é isso de MST, o Movimento dos Trabalhadores Sem Terra? É um movimento que surgiu na década de 80, em 1984, e um movimento que luta pela terra e luta pela reforma agrária e também uma mudança estrutural no nosso país. O movimento organiza famílias que estão nas cidades, famílias que eram camponesas, porque o Brasil, antes desses grandes projetos, antes dessas grandes produções de monocultivos em nosso país e da industrialização, as famílias eram camponesas. Maattomien liike on sellainen liike, joka on perustettu 80-luvulla, 1984, ja me kamppaillaan maauudistuksen puolesta. Maauudistuksen, jossa tuottamattomana olevat maat voitaisiin suunnata sellaisille maaseudun väestölle, jotka on joutuneet pois sieltä maaseudun tuotannosta. Eli meillähän on Brasiliassa todella raju kaupungistuminen, ihmiset on muuttaneet, perheitä on muuttanut kaupunkiin paremman elämän perässä. Então o movimento luta, organiza trabalhadores que fazem ocupações, ou seja, que vão pressionar o país, o governo, os grandes latifundiários que não produzem alimentos e nem geram emprego. Então a nossa organização organiza trabalhadores que vão para esses grandes propriedades de terra. Meidän liike pyrkii organisoimaan maaseudun työläisiä järjestäytyneeksi liikkeeksi, joka valtaa maita, tämmöisiä tuottamattomia, käytössä olemattomia maita, ja pyrkii painostamaan hallitusta, valtiollisia toimijoita ja suurmaanomistajia, jotka eivät tuota ruokaa kansalle, jotka eivät tarjoa työtä, painostamaan heitä siihen maauudistukseen, jossa näitä maita annettaisiin pienviljelijäperheiden käyttöön. No Brasil nós temos na Constituição brasileira uma lei que garante que as terras que não estão produzindo alimentos, elas têm que ter uma função social. Então, caso os proprietários não estejam produzindo alimentos, essas terras têm que ser desapropriadas para as famílias que queiram trabalhar, que queiram produzir o seu sustento, que queiram produzir alimentos para a sociedade. Então, baseado nesta lei, Brasiliassa on sellainen perustuslaki, joka takaa sen, että maat, jotka eivät ole ruoantuotannossa, niiden täytyy täyttää yhteiskunnallinen funktio, sosiaalinen tarkoitus. Ja tämän perustuslain mukaan sellaiset maat, jotka on vaikkapa jonkun suurmaanomistajan omistuksessa, mutta ne eivät ole viljelykäytössä, tulee jakaa uudelleen halukkaiden pienviljelijäperheiden käyttöön. Então, o movimento utiliza essa tática da ocupação e
E essas áreas que são improdutivas, é obrigação do governo desapropriar para fazer assentamentos, ou seja, para organizar trabalhadores que queiram viver no campo e não passar necessidades na cidade, produzir alimentos também para a população brasileira. Ja meidän maattomien liikkeen toimintatapa on se, että me vallataan näitä maita, näitä käyttämättömiä, tuottamattomia maita ja pyritään painostamaan hallintoa, että he noudattaisivat perustuslakia, ottaisivat tällaiset maat haltuun ja perustaisivat sinne, antaisivat perustaa asuinalueita, jonne maaseudun perheet voi asettua tuottamaan ruokaa ja tuottamaan sitä hyvinvointia itselleen sen sijaan, että he elävät puutteessa kaupunkien reunamilla. No Brasil, de 1979 até 2009, estima-se que temos mais de 1 milhão de famílias que estão assentadas, ou seja, que estão em territórios produzindo alimentos, que não estão passando fome nas cidades. Mas atualmente temos 180 mil famílias que estão debaixo de lonas esperando uma posição do governo em relação às desapropriações no Brasil. Meillä on tässä viime vuosikymmenen aikana ollaan saatu asutettua 1 miljoona perhettä maalle näihin yhteisöihin, asutusalueille, mutta sen lisäksi meillä on tällä hetkellä Meillä on 180 000 perhettä tällä hetkellä näissä vallatuissa leireissä, jotka odottavat sitä virallista päätöstä, että he saisivat maat haltuunsa, johon muuttaa asumaan ja tuottamaan ruokaa. Ja saanko vielä kysyä sitä, että no mitä sinä ajattelit tästä kokemuksesta tämän sosiaalifoorumin kanssa Suomessa? Eu gostaria de perguntar qual foi a sua experiência aqui no Fórum Social Finlandesa, que gostou? O que eu gostei aqui no Fórum Social foi conhecer também experiências voltadas para alternativas, para não só da população finlandesa, mas também o olhar que no Fórum Social tem de um internacionalismo, ou seja, de contribuir também com a organização da classe trabalhadora e muita preocupação com esses grandes projetos em vários lugares na América Latina, na África, e também a situação em que se encontra a Europa com muitos trabalhadores desempregados por causa da crise. Então vejo que myös erittäin kiinnostavaa on kuulla kokemuksia ja jakaa kokemuksia sellaisesta vaihtoehtoisen mallin luomisesta, vaihtoehtoisista toimintatavoista, joita ihmiset rakentaa eri puolilla maailmaa, jotka haastaa tämän vallitsevan järjestelmän ja hyvinkin monenlaisissa erilaisissa tilanteissa ja erittäin isojakin hankkeita vastaan. Että on kuullut todella niin kuin suurista hankkeista ja tietenkin sosiaalifoorumin on aina kuulunut tämä kansainvälisyys, että kaikki eri puolilla maailmaa toimivat liikkeet, jotka toimii työväestön kansan puolesta tai hyväksi jollain tavalla, voi jakaa niitä omia kokemuksia, omia toimintatapojaan. Então, o Fórum Social, vejo que é um instrumento também da classe trabalhadora para motivar e ter troca de experiências, para conhecer também quais os problemas e os impactos que o capital financeiro, que o sistema capitalista vem causando em todos os lugares do nosso mundo. Então, Sosiaalifoorumi on paikka, jossa myös motivoidaan ja innostetaan työväenluokkaa hahmottamaan tällaiset suurpääoman aiheuttamat ongelmat eri puolilla maailmaa, hyvin erilaisissa tilanteissa ja puolustamaan meidän omia perustarpeita ja hyvää. Oikein hyvä. Haluaisin vain kiittää sinua, että olet ollut täällä meillä mukana. Kiitoksia. Quero agradecer-lhe por participar. Obrigada. Também quero agradecer ao povo finlandês por estar aqui falando um pouco do meu país, que é o Brasil, e que tem muitos problemas, mas também tem muitas experiências, inclusive na produção de
alimentos saudáveis. Então, agradeço também por estar esses dias aqui participando desse fórum, conhecendo várias organizações populares. Mä haluan myös kiittää suomalaisia, on ollut hienoa olla täällä ja jakaa meidän Brasilian kokemuksia. Tietysti meillä on paljon hankalia kamppailuja, mutta myös semmoisia positiivisia saavutuksia, muun muassa tämmöisen niin kuin luonnonmukaisen terveellisen ruoan tuotannon alueella, ja on voinut tavata paljon erilaisia järjestötoimijoita, eri yhdistyksiä. Se on ollut hienoa. Kiitos.